a smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. Safe and sound. Safe and sound. Safe and sound. Sami, montako tuntia nukuit viime yönä? 6 tuntia. Puhu kovempaa, ei kuulu. 6 tuntia. Väsyttääkö? Kimi Virtanen, Naomi Nea vastaava. Ollaanko selvitty ilman haavereita? Ei oo mitään isompaa vielä ainakaan. Ja toivottavasti ei sata. Noniin. Hyvin ollaan peretty ilman haavereita ja eiköhän me tule loppuleirikin pärjäämään ilman haavereita. Toivotaan näin. Eero, No, nukuit teltassa. Montako tuntia nukuit yöllä? alle 5. Alle 5 tuntia. Mites veli? Ehkä alle 6. Alle 6 5. tuntia. Ai, se kostautuu kyllä tänään illalla, mut meitä aikaisin nukkuu, niin jaksatte huomenna. Mitäs jätkät? Hyvä sää ja hyvin menee. Kopa kulkee. Kopa kulkee. Paljon täällä tuulee tällä hetkellä? Tässä on tämmönen 3,64. 3,4 joo. Joo. No, tässä on 1,5 tuntia ruokailuaikaa. Onks nälkä jo vai söittekö hyvät aamupuurot? Kyllä tuli puuroa vedetty, mut nälkä on jo. Innolla ootan mitä siellä on Hyvä. keksitty taas. No teillä on 2 kopaa siellä ja monta optaria teillä on nyt tässä mustasryhmässä. 3 optaria. Onko se ollut puuskittaista tuulta vai onko se ollut tasasta? Hyvää puuskaa joo. Hyvä. Jatkakaa samaa mallia. Väinö mones kerta vesillä? Varmaan 5. 5 kerta. Hyvä. Näette mikä vene tulee tuolta selältä? Tää on tonne päin. Hei, se on meidän vene. Jehaa! Sulla oli puhelin mukana? Joo. No niin. Mitäs nyt puhelimista on sanottu? Ettei saa ottaa vesille. No niin. Hyvin meni tää. Pääsit. When I'm down, 'cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
saunasta hyvät löydyt? Ihan joo. Ihan joo. Was it cold weather to swimming? I didn't go. You didn't go? But it's cold. How cold is it? Really cold. Maybe next time. No. I ignored that. Okay. And then I said yes. Sailing is the best thing! Tässä on Jerry Floor, yksi meidän ohjaajista. Jerry, sä oot tehnyt kaikki nämä videot ja tullut ihan mahtavaa palautetta. Kiitos siitä. Onko tässä ollut, paljon sä oot käyttänyt oikein aikaa, kun sä oot tehnyt näitä videoita? Nämä on ihan mahtavia. No siis tässä leirin mittaa joka päivä koko ajan aina kun on ollut aikaa, niin on tehnyt videoita. Ja... Mitä sä haluat sanoa niille pikkuvelille ja pikkusiskoille, ketkä on nyt kotona ja katsoo näitä videoblogeja, kun niitä isosiskot ja isoveljet on täällä leirillä? Sano pari kannustavaa sanaa, että nekin tulee ensi vuonna Naumin leirille. No siis tulkaa kaikki ehdottomasti tänne näin. Tää on ehdottomasti kesän hauskin leiri. Täällä pääsee oppimaan purjehdusta. Ja tää ei ole myöskään niinku semmonen pelkkä purjehdusleiri, että täällä pääsee uimaan ja saunomaan ja pitämään muutenkin hauskaa. Minkä ikäinen pitää olla, että voi tulla tänne? 6-15-vuotias on sellainen hyvä ikä. Ehkä 7 on se paras ikä aloittaa. Siinä oppii kaikista eniten. Ja mitään ei tarvii osata, kun tulee tänne. Täällä oppii kaikki purjehduksesta sun muusta. Ehkä on hyvä vähän osata uida. Joo, uimataito vaaditaan. Mikä on ollut parasta leirissä? No leirissä on ollut parasta ehkä ruoka ja nämä ihmiset täällä. Ja ei ole sattunut mitään semmoista draakista sun muuta. Ja on ollut kyllä aivan mahtava leiri. Jees. Kimi, mitä sä haluat sanoa niille pikkuvelille ja pikkusiskoille, ketkä haluaa ensi vuonna tulla mukaan Naumin leirille? Pari kannustavaa sanaa. Tulkaa mukaan, opitte purjehtia. Hieno laji. Täällä on lifestyle coachit opettamassa. Eikä suinkaan välineurheilua, vaikka jotkut saattaa ehkä jotain muuta viestittää. Mites Onni? Joo, kaikki vaan tänne leirille mukaan. Täällä on tosi hauskaa, hyviä muistoja. Nautitaan kesästä ja niin silleen päin. Miten päin? Oikein päin. Missä me nähdään? Seuraavassa videossa! Vai nähdäänkö?